Kiitoksia hei kaikille täällä salissa ja sitten siellä videoiden ääressä. Mä tosiaan kerron nyt jotain tästä meidän yhdestä toteutetusta pilotista. Eli Zeitgeo-tutkimushankkeessa on nelivuotiaita lapsia koskeva pilottitutkimus tehty vastaavainen, mitä te olette nyt tässä nelikuukautisten lasten osalta nyt toteuttamassa. Ja sitten on tosi kiva, että olen saanut tänne vielä yhden meidän pilottikunnan tahon edustajan Riitta Ahlqvist on sitten Salosta, niin tässä mun esityksen lopuksi sitten kertoo ihan sit käytännön kokemuksia ja te sitten saatte esittää kysymyksiä myös sitten Riitalle, jos siinä tulee. Ja toki mullekin, jos tulee nyt jotain tässä, että haluatte kysyä, niin ilman muuta niin sitten niihin yritän vastata. Ja toi Johanna Lamitaskula taisi jo tuossa mainitakin ja mainitsikin tästä meidän tästä pilottitutkimuksesta, eli Akatemian rahoittama tutkimushanke ja nelivuotiaiden lasten ja heidän perheensä hyvinvoinnista terveydestä ja niiden yhteydestä lastenhoidon ratkaisuihin. Meillä siinä oli tämmöinen lastenhoito erityispainotus siinä tiedonkeruussa. Ja Johanna tosiaan on siinä, ja sitten on tämän osahankkeen johtaja. Meillä on siinä myös Jyväskylän ja Tampereen yliopistot sitten mukana. Ja viime vuonna toteutettu, mä en nyt sit näitä, mitä täällä on jo kerrottu, niin en toistele näitä asioita. Ja 5 kuntaa mukana Helsinki, Jyväsalo, Tampere ja Ulvilla. Ja meiltä löytyy sitten hankkeen kotisivut, te voitte sieltä käydä sitten katsomassa, mitä siellä on. Ja tämä on nyt sitten ensimmäinen kerta, että näistä tuloksista kerrotaan kellekään mitään, koska ne on aika vastikään tämä aineisto sitten saatu kasaan. Ja oikeastaan tuo toteutus meni kyllä helmikuun loppuun asti osassa kunnista. Osa pienistä kunnista tai eräs halusi nimenomaan pitämään ajan tiedonkeruun jakson, että he saavat niin enemmän tuloksia. Tässä on ihan lyhyesti, miten me on tätä toteutettu ja te olette nyt niin sitten tässä samassa vaiheessa nyt menossa, että oli ensin tämä yhteyshenkilöt kunnista ja oli tämmöinen vastaava kick-off-seminaari. Koulutuksia järjestettiin sitten näissä kunnissa tähän tiedonkeruuseen liittyen ja sitten tuli jo kuntiin nämä tiedot. Ja sitten meillä on ollut nyt vähän ja nämä ohjeet ja tämmöiset, että meillä oli pikkasen erilainen prosessi. Tietysti nelikuukautisia ei koske muutenkaan nyt todennäköisesti tuo varhaiskasvatus, mutta jatkotiedonkeruissa se ei ole sillä tavalla mukana. Sitten vielä käytiin palautekeskusteluja näistä. Tässä on näitä tiedonkeruun aihealueita, jotka varmaan aika pitkälle on samoja nytkin. Toki justiin, että me täällä esimerkiksi imetys nyt ei täällä sitten ole ollut aiheena, kun on ollut kyse 4-vuotiaista lapsista. Mutta terveyteen, neurologiseen kehitykseen, varhaiskasvatusjärjestelyihin, vanhempien päihteiden käyttöön liittyviä asioita. Eli niitä, joita on sen 4-vuotiaan terveystarkastuksessa oleellisia. Ja myös nämä tuen ja hoidon tarpeet. Ja itsekin olen oppinut, että se 4-vuotiaiden terveystarkastuslaaja niin on hyvin sellainen niin kuin kattava sisällöltään. Sitten on ollut vanhempien lomakkeessa niin lasta kuin vanhempia koskevia kysymyksiä sitten, josta sitten vanhemmat ovat vastanneet. Tällä hetkellä en pääse vielä ainoastaan tekemään niin, että mä voisin verrata sen saman lapsen kohdalta sen terveydenhoitajan antamaan näkemystä ja vanhemmat. Sehän olisi niin kuin, se on sitten tavoitteena. Ehkä se antaa jotain sellaista, että pystyy niin kuin katsoa, että miltä se niin kuin näyttää. Ja jos miettii, että sitten saatte aluetason tietoa, niin voisin kuvitella, että se olisi erittäin tärkeää myöskin, että miltä se siinä sitten näyttää. Ja nyt mä katson ihan joitakin tietoa, että kun te huomaatte, että on paljon erilaisia kysytty vapaa-aikaan asumisjärjestelyterveyteen liittyen, vanhempien työelämään, yksinäisyyteen, tyytyväisyyttä elämään, väkivaltaan liittyviä asioita, arjen kuormittavuutta ja palveluiden käyttöä ja kokemuksia. Niin laajat on aihealueet. No tähän 5 kunnan pilottitiedonkeruuseen, niin terveydenhoitajat kysyivät suostumusta ja toi yli 700 vanhempaa sanoi, että okei, että he suostuivat ja lähtevät tähän tiedonkeruuseen mukaan. Ja sitten
250 oli sitten joko itse sanonut, että eivät halua, tai sitten saattoi olla esimerkiksi tämmöisiä kielitaito-ongelmia, tai et, jos ei ollut vaikka heidän kielelleen käännettyä lomaketta, niin sitten ei välttämättä edes edes kysytty, vaan saattiin sitten laittaa, että se kielitaito ei ole mahdollistanut osallistumista. Ja jotka ei osallistuneet terveydenhoitajalta, kysyttiin myös arvioita, että onko heillä niin kuin huolta sitten perheen tilanteesta. Tuossa näkyy, että 75% näistä tapauksista ei ollut huolta. Ja yhteensä sitten nämä kyllä ja ei ryhmät niin muodostaa tuon vajaa 1000 lasta. Ja oikeastaan tämä ylempi tuossa lukee 738, niin tämä on nyt neuvolat lähetti sen tiedon siitä listat, että niistä, että miten osallistuu. Niin sitten he on täyttänyt 743, eli siellä on ollut semmoinen 5 vanhemmasta tai lapsesta oli jäänyt lähettämättä meille se tieto, että todella hyvin ja tunnollisesti kaiken kaikkiaan on toimittu. Ja mä kävin joka kunnassa, käytiin palautekeskustelut, niin mä sitten kysyin, että et oletteko te muistanut kysyä ja näin, niin kaikki kyllä vakuutti, että kyllä he on kysynyt. Että siis mä oon ollut itse tosi vaikuttunut, mun tausta on sosiaalialan tutkimus, niin mä oon ollut erittäin vaikuttunut kyllä terveydenhoitajien, että te olette niin kokeneita tämmöiseen tiedonkeruun, siihen liittyvissä tutkimuksien osallistumisessa, että se kyllä näkyy. Eli yli melkein 7500 lapsesta ja heidän perheestään neuvola täytti lomakkeen ja sitten vähän alle puolet vanhemmista, näiden lasten vanhemmista, niin vastasi. Tässä lomakkeen täyttämisessä voi myös osallistua lääkäri, eli noin puolessa tapauksissa sen oli täyttänyt pelkästään terveydenhoitaja ja sitten yhdessä lääkärin kanssa noin puolessa. Ja neljäsosassa niin oli ensimmäisen kerran tapasi tämän perheen terveydenhoitaja. No tässä on nyt sitten ihan joitakin tuloksia. Siinä terveydenhoitaja kysyttiin, että hänen arviotaan, että onko siellä perheellä ja lapsella tuen ja hoidon tarvetta sen tarkastuksen perusteella. Ei siis ole tarkoitus ollut eteen lähteä katsomaan potilasasiakirjoja niistä menneiltä käynneiltä. Ei ehkä muista tai ei ole tavannutkaan perhettä, vaan ihan sen perusteella, mitä siinä tiesi. Ja jos tässä katsot, ei lainkaan vähän, jonkin verran tämä väri, paljon en tiedä, niin minusta toi, jos katsoo tuota en tiedä saraketta, niin se on kuitenkin pääasiassa aika pieni, että tuntuu, että terveydenhoitajat pystyvät aika hyvin vastaamaan näihin kysymyksiin, koska me niin mietitte, että pystyykö sen tarkastuksen perusteella. Ja oli ajatus just, että ei tarvitse niin yrittää antaa vastausta. Se voi ihan se reilusti laittaa, että no, en pysty nyt tämän perusteella sanomaan. Mutta sitten jos tuossa katsoo näitä tuloksia, että onko tuen tai hoidon tarvetta, niin jonkin verran kuitenkin siellä niin kuin myös niitä tuli esille, koskien lapsen ikätasosta kehitystä, ulospäin suutaneita psyykkisiä oireita, tuossa ei nyt näy niitä esimerkkejä, mutta siinä oli, oli useampia tämmöiseen levottomuuteen, tämän tyyppiseen liittyen. Myös oli ravitsemustottumuksista jonkin verran. Sitten tuon viivan alapuolella on tämmöisiä niin vanhempaan liittyen. Sitten, että mitä siellä tuli, että oliko huolta. Esimerkiksi tämmöiseen psyykkiseen voitin jaksamiseen ja mielenterveyteen oli jonkin verran. Ja vaikka esimerkiksi kasvatuskäytännöistä. Parisuhde väkivallan suhteen oikeastaan, että siellä on nyt joku 0,1% tai että hyvin, hyvin vähän. Ja lapsen kaltoinkohtelun suhteenkin niin hyvin pienet tuolla, niin on ne huolet, että mitä on ilmastu. Tai on pystytty siinä sen arvion perusteella, mitä on ollut, että jotain pientä siellä on, mutta hyvin pientä. Tässä oli näkymä sen terveydenhoitajan vastauksessa. Sitten tosiaan tässä on vanhempien vastauksia. Äidit olivat yleensä vastanneet ja aika korkeasti koulutettuja. Nämä äidit, jotka osallistuivat, ovat.
tai näistä vanhemmista. He kertovat niin oman koulutuksen, tuo vihreä ja sitten puolison, eli sitten näkyy kummankin koulutus siinä. Ja aika iso osa näistä lapsista oli päivähoidossa, varhaiskasvatuksessa. Osallistu sinne. No sitten tämä on nyt ehkä on myös niinku ihan tämmöinen mun henkkokielen mielenkiinnon kohde, miksi mä nyt valitsin juuri, että mä nyt esitän tuloksia sitten, mitä ne vanhemmat itse vastasivat tuohon lapseen kohdistamasta väkivallasta tai kaltoinkohtelusta. Tietysti tuo ensimmäinen kiroilu tai äyskinyt lapsellesi, niin onko se sitten millä tavalla väkivalta? Tietysti jos saatat lapselle kiroille, niin se varmaan voi olla lapselle kuitenkin aika pelottava tilanne. Että mä näen, että noin kolme ensimmäistä ennen tämmöistä voi puhua henkilöstä väkivallasta, mihin voidaan ryhmitellä. Tietysti se vakavuustaso nyt voi sitten vaihdella siellä. Sitten tämmöistä toiminnallista voidaan puhua, heitellyt tai ritkionnut esineitä tai paiskonut ovia. Niin kuitenkin se vanhemmat niin kuin aika paljon näihin vastas. Että jos miettii loukannut sanoin, niin kuitenkin noin neljäsosa vanhemmista, ovien paiskamista, ulosmarssimista huoneesta. Joskus se voi olla tietysti hyväkin, että marssii ulos, jos menee maltti. Myös sitten tukistamista, luunapinantamista, ravistelua, lyömättämistä ja lyömistä, niin pikkasen myös niitä kerrottiin. Eli vanhemmat vastas näihin kysymyksiin, ainakin osan niistä kertoi. No sitten tehnyt sillä tavalla, että olen niin yhdistänyt niin henkiseen toiminnalliseen fyysiseen väkivallan, että jos niistä jotain esiintyy, niin mitä se sitten näyttää. Niin tuossa oli, että ainakin jotain noista fyysistä, mitä tuossa nyt oli luunappia, tukistamista tai lyömistä, niin oli 12%. 12% vanhemmista kertoi jotain tämmöistä tehneensä toiminnallista, eli se, että potkimista tai rikkomista, niin oli joka kolmas vanhempi. Ja sitten toi henkinen, niin kuin me jo nähtiin, että kun siellä se oli se kirolliminen ja mikä siinä oli se äyskiminen, että jos se on niinku mukana, niin sitten se on isona, että sitten mä otin niinku sen pois, niin sitten se on 15%. Mutta ehkä tämä niinku kertoo siitä, että tämmöiseen niinku lapsenkin kohdistuvaan suhteen, niin se on aika iso asia kuitenkin perheissä ja semmoinen, mihin voi ajatella, että on tärkeää kiinnittää huomiota. Ja tosiaan tänään on sitten vielä suuressa aika hyvin koulutettuja nämä vanhemmat, jotka on tähän vastanneet. Välillä puhutaan, että voiko tämmöistä kysyä tutkimuksessa, mutta tämä ehkä kuitenkin tukee, että ihan hyvin voi ja vanhemmat näihin vastaa. No sitten on avunsaanti. Eli sitten kysyttiin, että onko vanhempi ollut huolissaan. Siinä on kysytty myös parisuhdeväkivaltaan liittyviä asioita. Niistä en nyt esittele tässä tuloksia. Mutta että onko lapseen tai parisuhteeseen liittyviin ristiriitatilanteisiin ja väkivaltaan liittyvistä asioista huolissaan. 87% sanoo, että en. Ja loput on sitten huolissaan ja osa on joko kertonut tai ja osa ei ole kertonut siitä huolesta kellekään. Ja sitten on kysytty, että onko kokenut, kuinka saaneensa tukea, niin jos katsotaan nyt vaan tämä neuvolan osuus, täällä on sitten näitä muitakin, niin kyllä oikeastaan voi sanoa, että yli puolet on kokenut, että ei ole ollut tarvetta. Eli tämä koskee nyt näistä, että ne on ollut huolissaan, mutta yli puolet on kokenut, että ei ole neuvolasta ollut tarvetta, saa tukea reilu puolet. 11% että on sanonut, että en, mutta olisi ollut tarpeen saada. Ja sitten kyllä osittain vajaa 20% kaksi, kyllä riittävästi. Sitten siellä oli kysymyksiä liittyen vanhemman jaksamiseen ja tuen saamiseen. Ja sitten niiden kysymysten lopuksi oli taas kysytty, että onko hän sitten huolissaan vanhempi jaksamisestaan, niin puolet sanat en. Ja puolet taas sitten kertoi, että kyllä he on olleet huolissaan ja iso osa oli sitten myös kertonut jollekin. Ja sitten, että nämä, jotka olivat huolissaan, niin reilu puolet koki, että ei ole ollut tarvetta avulle neuvolasta. 10%, että ei ole kokenut, että olisi saanut tukea, mutta että olisi tarvetta.
ja sitten että kyllä osittain ja kyllä riittävästi saanut tukea. Eli varsinkin tuntuu, että tämmöiset jaksamiseen liittyvät asiat on ainakin tässä näillä vanhemmilla niin keskeisiä. Ja toi N tuolla 140-147 on niin sen verran vanhempia näihin vastannut, jotka sanoo, että heillä on ollut huolta. No sitten vielä tässä lopuksi, niin tuloksia niistä, että sitten kysyttiin siellä kyselyn loppuvaiheessa ihan, että kun oli tämä 4-vuotiaan terveystarkastuksen, niin kokemuksia siitä. Ja mitä sitten tuossa niin kun näkyy, että vihreällä on, että on samaa mieltä ja sitten punaisella on eri mieltä ja tämä lila on, että ei ota tarkemmin kantaa. Jos tuossa nyt katsoo sitten näistä, vaikka toi, missä nyt on eniten ehkä tämmöistä vihreätä ja turkoosia, niin esimerkiksi, että on uskaltanut kertoa asioista rehellisesti, niin samaa tai ainakin osittain samaa mieltä on aika iso osa. Ja samaatin esimerkiksi, että mielipidettä on kuunneltu ja on puhuttu tärkeistä asioista. Mutta sitten, missä taas tuntuu, että on sitten enemmän olla osittain eri mieltä tai täysin eri mieltä, niin esimerkiksi jonkin verran on tuossa, että onko saanut riittävästi kokenut saaneensa riittävästi tietoa etukäteen. Onko pystynyt vaikuttamaan tarkastuksen sisältöön. Siinä niin osa on kokenut, on pystynyt ja osa sitten taas enemmän, että ei ole pystynyt. Ja onko saanut tukea riittävästi vanhemmuuteen ja onko selvitetty kuinka koko perheen hyvinvointia. Niin tämän tyyppisiä asioita sieltä sitten tuli ihan vanhempien kokemuksena tästä terveystarkastuksesta. Ja minkälaisia ajatuksia, herättääkö nämä tulokset teissä ajatuksia. Tietysti sitten esimerkiksi, jos saisi kuntatasolla vaikka tämän saman tiedon. Niin. Mutta itse ainakin mietin esimerkiksi tuo etukäteistiedon saaminen, niin siellä ainakin joku nyökyttelee, että kyllä, että mikä voisi olla semmoinen, mihin voisi olla aika niin kuin helpostikin löytää keinoja siinä kehittämiseen. Mut minä kiitän mun osalta ja sitten nyt Riitta tulee ihan kertoa, kiva, että tulet tänne, niin kertoo kokemuksia sitten Salon osalta. Mulla on, että mä huomasin nyt, että mä tulostin näitä, niin mä laitan aika tuonne, niin jos haluatte, niin voitte ottaa sitten näitä tulostettuja tuloksia. Kiitos. Joo, mä olen Ahlqvist Riitta Salosta ja kiitos vaan kutsusta tänne. Ja mä olen siellä vastaava terveydenhoitaja, mutta teen myöskin asiakastyöt. Nyt mä olen enimmäkseen tehnyt loppuaikoin esimiestyötä, mutta olen 28 vuotta ollut lastenneuvolassa terkkarina, että mulla on tähän lastenneuvolatyöhön kyllä pitkä kokemus. Ja mä ajattelin, että mä ihan pikkasen kerron siitä Salostakin, kun niin se on varmasti aika monet on kuullut Salosta, kun tämä Nokia sieltä loppus, niin meillä on se kaupunki, siellä on 53,000 asukasta ja siellä on se työttömyysaste aika korkea, että ei se nyt ole enää ihan 15, mutta se on tosi, tosi korkea edelleen. Ja siellä on niin kuin monenlaisia asuinalueita, kun se on laaja kaupunki, niin siellä on se ihan se keskusta-alue ja sitten siellä on niitä, kun siellä yhdistys 10 kuntaa, niin siellä on niin kuin monenlaisia asuinalueita ja siellä on myöskin niin kuin keskittymiä, missä on semmoisia perheitä, mitkä kaikki käy töissä, sitten on semmoisia, missä käydään aika paljon vähemmin töissä. Ja tähän tutkimukseen, niin meillä oli 13 neuvolaa, jotka osallistuivat siihen ja 23 terveydenhoitajaa. Ja mä olen tässä nyt vähän ajatellut semmoisia tiettyjä asioita, mitkä mä vähän niin kuin erikseen tässä miettinyt. Eli ihan sitä tiedotusta ja perehdytystä, niin se oli niin kuin kyllä riittävää. Ja,
Ja se oli kauhean hyvä, kun se alkoi semmoitti, että se oli niin kuin kesän alussa. Alussa oli, no ensin oli se kick-off-seminaari täällä. Ja sitten mä olin täällä mukana ja sitten mä sitä jo siinä alkukesästä niin kuin kerroin, että terveydenhoitajat tiesi sen jo kesällä, että semmoinen alkaa syksyllä. Mutta ei sit niin kauheasti vielä silloin puhuttu. Ja sitten elokuussa Johanna tulikin sitten Perniö. Ja siellä oli, se oli semmoisessa meidän neuvolakokouksessa, missä on kaikki terveydenhoitajat paikalla, niin kuin neuvolaterkkarit, niin siellä sitten saatiin se info. Ja se oli tosi hyvä, että se oli semmoinen, että siellä voisi kysyä sitten. Ja nämä kaikki, nämä ohjeet oli ihan tosi selkeät, mitkä tuli. Vastustusta ei siinä vaiheessa ollut niin kuin terveydenhoitajilta oikeastaan paljonkaan, mutta kysymyksiä oli kyllä. Sitten me tiedotettiin myöskin niin kuin kaupungin sivuilla, että laitettiin sinne niin kuin perheen varten tiedotusta. No sitten miten tätä vanhemmille kerrottiin tästä, niin meitä niin kuin neljävuotis tarkastuksissa oli sillä tavalla helppoa, koska varhaiskasvatus oli tässä mukana. Et ne perheet, kun oli saanut sen varhaiskasvatukset, sen infon, niin siellä neuvolassa ei tarvinnut sitten enää niin kamalasti siitä kertoa. Et he oli niin kuin sitten jo aika tiesivät tästä asiasta hyvin. Mutta sitten oli kyllä semmoisia, ketkä oli, ei ollut ehtinyt saamaan välttämättä sieltä vielä sitä infoa, että ne tulivat niin aikaisin siihen terveydenhoitajan tarkastukseen, kun meillä on siellä neljävuotiaan, niin kuin varmasti muillakin on se, niin saa se neuvolan palaute, semmoinen lomake. Niin se tuli niin kuin sen kanssa sitten yhteydessä myöskin se palautelomake, minkä varhaiskasvatus täytti. No sitten ja sitten tässä oli ihan selvä semmoinen ero, että tietyllä asuinalueella niin melkein kaikki niin kuin perheet osallistuivat siihen. Mä olin silloin kun se oli viime syyskuussa ja joulukuussa, oli 3 kuukautta tutkimus, niin mä olin silloin semmoisessa Tupurin neuvolassa Salossa ja siellä on semmoisia perheitä, että melkein kaikki on töissä. Niin siellä oli ihan muutama kuka ei, ihan muutama kuka ei osallistunut, et joillekin sit kielivaikeuksien takia, mutta kaikki melkein halusi osallistua. Sitten että tässä tuli kyllä selvästi semmoinen niin kuin esille, että koulutus vaikutti siihen, ketkä halusi osallistua. Että tämmöiset sosiaaliset erot tuli kyllä tässä näkyviin tässä osallistumishalukkuudessa. Sitten mikä oli semmoinen, mitä he epäili, niin se, kun sosiaaliturvatunnus täytyisi laittaa siihen. Mutta usein se auttoi, kun kerrottiin, että mihin sitä käytetään ja että se on, täytyy olla, että ne tiedot voi yhdistää. Mutta se oli vähän semmoinen, että kaikki ei siitä kyllä tykännyt. Et ne vähän sitten oli pitki hampaa, vaikka ne osallistuisi, että miksi se täytyy olla siinä. Ja sitten mikä oli se suurin este, oli tämä kielieste. Meillä on tuolla Salossa, niin siellä on aika paljon vironkielisiä ja albaniankielisiä. Jos sen kielellä olisi ollut, niin sitten olisi aika paljon isompi ollut tämä osallistuminen. Ja sitten mitä muita estejä oli semmoinen, että jotkut ihan sanoisivat, että ne ei halua täyttää, että ne ei jaksa tai ei ole aikaa täyttää sitä kyselylomaketta. No sitten ihan tämä meidän terveydenhoitajien kyselylomakkeen täyttäminen, niin se kirjautuminen toimisi hyvin, se oli tosi helppoa. Se järjestelmä oli semmoinen tosi yksinkertainen. Ja sitten myöskin se ilmoitti, jos lomake oli täytetty, jos meni uudestaan niin kuin lapsen lomakkeen, niin sitten se ilmoitti, että kiitos, mitä siinä olikin, että kiitos tiedosta. Mutta kuitenkin, että siitä tiesi, että nyt se on jo täytetty. No jonkun mielestä niitä kysymyksiä oli liikaa, mutta ne oli kyllä helppoja ne kysymykset. Ne pystyisi ihan hyvin täyttämään, vaikka näki lapsen ensimmäistä kertaa, koska tämä, kun mäkin olin siellä Tupurissa, niin mä olen Perniön neuvolassa, olen niin kuin, siellä mä olen ollut niin kuin sen 25 vuotta tai 26 vuotta, mutta mä pystyin hyvin täyttämään, vaikka ne lapset oli mulla vierai, että mä en ollut nähnyt niitä ennen, niin ei ollut hankala täyttää. No sitten se vanhempien kysymyspatteristo oli kyllä melko laaja, että osa on jätti sen kesken, koska siinä oli tosi laaja se kysymys. Siellä oli paljon kysymyksiä.
Ja sitten siinä oli aluksi semmoinen, että se sähköinen lomake ei toiminut, vanhempien sähköinen lomake ei toiminut, mutta ei se nyt ollut mikään ongelma, koska osa vanhemmista halusi siltikin sen, ne lomakkeet paperisina. Sitten yksi siellä oli semmoinen, mistä mä laitoin palautettakin, semmoinen varhaiskasvatuksen kysymys, mistä kun varhaiskasvatuksella oli siinä muistaakseni 6 kysymystä ja sitten 4. kysymys oli siinä välissä ja siinä oli eri kohtia. Muihin kysymyksiin vastattiin positiivisesti, mutta siihen niihin 4 vastattiin, onko huolta. Niin osa päiväkodit oli vastannut ne väärinpäin. Että sitten meidän täytyisi soittaa sinne, koska se ihan selvästi oli, kaikki muut oli vaikka siellä, että on hyvin, niin sit se oli kyllä sen huomas, mutta se oli semmoinen, että siihen oli tullut, se oli vähän semmoinen, missä oli semmoisia virheitä. Ja sitten miten me täytettiin sitä lomaketta, ja se näkyisi tuosta tutkimuksestakin, että lääkäri ja terveydenhoitaja täytti se yhdessä, ja simmot mekin sen tehtiin, että ihan lääkäri ei kyllä avannut sitä erikseen sitä lomaketta. Et sitä voisi miettiä, että miten se sitten on jatkossa, että onko se, kun siinä, mä en tiedä tätä tutkimusta, mutta kun tässäkin on se lääkäri aina mukana siinä ja terveydenhoitaja yhdessä, niin se oli vähän turhaan se lääkäreiden, että ei he käyttänyt niitä tunnuksia, että me ne täytettiin. No sitten ihan näitä varhaiskasvatuksen kanssa sitä yhteistyötä, niin vielä se toimisi kyllä hyvin, koska ne päivähoidon palautteet tulee sinne neuvolaisen lomakkeen kanssa. Ja joskus se tuli myöhään, mutta sitten täytyisi täyttää vaan myöhemmin se kysely. Ja sitten joku päiväkodeista oli unohtanut infota, että jossain se toimisi ihan kauhean hyvin, mutta sitten tässä niin kuin kohtaa sama kuin terveydenhoitajien kohdalla, että ne kun oli alusta alkaen sen tutkimuksessa mukaan, niin ne terveydenhoitajat ja varmaan päiväkodit, ne työntekijät, niin ne oli niin kuin perehtynyt hyvin, mutta sitten jos tuli joltain vapaalta tai joltain semmoinen, että sai sen perehdytyksen joltain muulta, niin siinä oli vähän semmoista ongelmaa, että sitten, että mitä tämä nyt on ja sitten kuinka paljon näitä papereja, mitä näillä tekee, ja että se oli vähän semmoinen, että siinä olisi tarvinnut vielä sitten paremmin perehdyttää se työntekijä. Ja se on varmaan päiväkodeissa sama, että osa ei ollut sit saanut sitä perehdytystä ja oli unohtanut tämän asian, kun on niin monta muutakin asiaa kuin täytyy muistaa. No sitten tästä vielä ihan niin kuin tuntemuksista, mitä terveydenhoitajat, miltä tuntui sitä tutkimus, niin no terveydenhoitajat sitoutuu hyvin, niin kuin Johannakin sanoisi, ja nehän on niin tunnollisia, että ne tekevät mitä käsketään, ja on tottunut, että aina tutkitaan jotain ja aina on joku hanke ja se on ihan sitä normaalia arkea kuuluu työhön, ettei se ole niin ihmeellistä. Ja tietenkin on niitä, kun rasittuu ja sitten kaikista tämmöisistä ylimääräisistä ja niin kuin etukäteen stressaa sitä, että mä en jaksa tämmöistä, että tässä on taas tulee tämmöistä, mutta kaikki sitten kuitenkin tekee sen homman, mikä on niin kuin sovittu. Ja tietenkin tässä 4-vuotistarkastuksessa, kun siinä on niin kauhean monta muutakin asiaa ja kaikki muitakin lappui, niin se on aika semmoinen, että siihen tuli niin kuin sit vielä yksi juttu lisää. No, suurin osa terveydenhoitajista haluaa myöskin vaikuttaa niihin lapsiperheiden palveluihin, että ne on huolissaan niin kuin näistä perheistä. Ja kiinnostaa se, miten lapsiperheet voi, että toivotaan, että me saataisiin tässä sit palautet myöskin ihan salokohtaisesti, että miten meidän perheet voi. Ja tämä oli tosi hyvä tämä tutkimuksen kesto, kun se oli vain 3 kuukautta, se oli ihan sopiva lyhyt aika. Ja se oli kiva, me saatiin kiitosta, me saatiin paljon kiitosta ja sitten me saatiin vielä myöskin palkinnot. Ja siinä kävi vielä semmoittiin meidän tämän pääpalkinnon kanssa, että tämä terveydenhoitaja kun voitti sen, niin hän oli äitiyslomalle jäänyt ja hänen sähköposti oli lakannut toimimasta. Ja hän ei ollut saanut sitä viestiä, että hän on voittanut sen. Mutta sitten kun hän meni äitiysneuvolaan yhdellä terveydenhoitajalla, niin hän sanoi, että onko se saanut palkinto sen? Niin hän on saanut sen nyt. Joo, kyllä. Tämä oli ihan kiva, kun oli tämmöinen niinku porkkana tässä. No palautteen mä pyysin tässä nyt meidän terkkareilta, että mä en ihan kauheasti saanut semmoisia kirjallisia palautteja, mutta sitten mä niinku haastattelin, kun mä näin, niin kyselin, mutta tämä on vähän niinku unohtunut jo tämä. Niin, koska se koko ajan tulee jotain uutta, niin sitten se oli viime vuonna, niin se on niinku vähän unhottunut jo.
No semmoista, mikä olisi semmoinen ihan kauhean hyvä parannus näihin tutkimuksiin, että ei tarvittaisi enää mitään paperia. Että kaikki olisi sähköisesti. Et miten siihen päästäisiin, koska nyt on melkein kaikilla on kännykät tai on tietokone, tai sitten voi mennä jossain, vaikka olisi mahdollista vaikka siellä neuvolassa tai jossain, että ei tarvitsisi niiden lupapapereiden ja niiden kanssa touhuta, kun sitten siinä kävi kyllä semmoitti tuo meilläkin, että osa oli hävittänyt ne päivähoidon palautteet, kun oli sinne kerran ne tiedot laitettu, niin ei tullut mielenkään, että ne täytyy vielä lähettää niin kuin tänne, että ne oli pistetty silppuri. Mutta miten siihen päästäisiin, niin se olisi semmoinen kyllä tavoite. Kiitos. Mutta onko teillä ottaa kysyttävää meidän ihan semmoisia niin kuin vinkkejä tai mitä te? Joo. Onko vanhemmat myös sitä mieltä, että sähköiset paperit, että ne täyttää mielellään sen netissä kuin että paperilla? Mä en oikeastaan tästä tiedä, koska ei sitä oikeastaan sillä tavalla ole kysytty. Et se on kyllä totta, että osa otti sen paperisena sen kyselylomakkeen. Mutta jotenkin se tuntuisi, että se on nykyaika. Kyllä näin nuorilla perheillä on ainakin kaikilla kännykät ja et tosi vähän niitä on, kenelle ei ole niitä. Oliko jotta muuta, jollakin muulla jotain kysyttävää? Joo. Tällainen käytännön kysymys, että mitä ajattelet siitä, että täyttäisikö vanhemmat sen, just 4-vuotiaiden kohdalla esimerkiksi, niin täyttäisikö ne mieluusti sen siinä neuvolassa sitten heti vaikka odotellessa tai siinä aulassa sillä kännykällänsä tai... Joo, kyllä varmaan osa täyttäisikin siinä, että sitten sen saisi niinku pois. Tietty ollaan kiire töihin tai semmoinen, että jos on vaikka aamuaika, niin silloin ei tietty, mutta varmasti voisi täyttää. Ja sitten siinä olisi kyllä se, kun 4-vuotistarkastuksissa on aika usein isäkin mukana, niin sitten niinku se tulisi täytetty yhdessä, kun nyt tässä oli äiti täyttänyt ne suurimman osan. Mutta sitä ei voi velvoittaa, mutta voisi ehkä täyttää. Se on kyllä, mä en tiedä kuinka pitkä tästä tulee tästä teidän kyselystä, että onko se pitkä. Siinä meni varmaan 1,5 tuntia melkein. Onko vielä jotain? Kiitoksia. Joo, kiitoksia Riitalle. Mutta me varmaan meidän osuus lopetetaan, niin pääsee sitten, päästään niin koko ajan lähemmäksi sitä itse asiaa. Joo, kiitos kovasti. Oli mukava saada kuulumisia Salosta. Mä olen itse käynyt siellä lukion ja sairaanhoitajakoulun aikana. Mä olen siis Reija Klemetti ja olen tutkimuspäällikkönä täällä THL:ssä, täällä Lapset, nuoret, perheet -yksikössä ja olen vastuututkija sitten tässä 3-4-kuukautisten pilotissa, jota nyt juuri täällä käsitellään. Mietin, että onko tarvetta lyhyelle tauolle vai jatketaanko. Täällä nyökkäillään, että ihan lyhyt tauko olisi tarpeen, niin pidetään 5 minuutin tauko.